mun työ on hyvin teknistä ja siinä on jäänyt se semmoinen tietynlainen ihmisläheisyys ja semmoinen humanistinen puoli vähemmälle osalle ja sitten sitä on aina aika ajoin niin kaivannut ehkä sitä humanistista tai ihmisläheisempää. En sanoisi työtehtävää, mutta jonkinlaisia tehtäviä ja sitä kautta on niin kiinnostus vapaaehtoistyöhön kasvanut ajan myötä. No mä tulin tähän omakoutsitoimintaan mukaan sitä varten, että mulla on itselläni ollut aikanaan oma mentori, joka auttoi mua alan vaihtamisessa. Mulla tuli siitä sellainen ajatus, että kun aika on oikein, niin mä haluan palauttaa tämän hyvän, koska mä koin sen tosi toimivana. Kaikki työnhaku ja opiskelu ja tänne arjenhallinta, niin nämä on kuitenkin aika paineistettuja ja kompleksisia asioita tänä päivänä. Niin mä haluan olla siinä tukena ja olla läsnä ja auttamassa nuoria näissä asioissa eteenpäin. Silloin kun aloitin toiminnan, mulle antoi, mikä minua oikeastaan kiinnostikin eniten alussa, oli se projektilähtöisyys, tietynlainen tavoitteellisuus. Mutta kokisin jopa palkitsevammaksi myöskin sen, että itsestään oppii uusia asioita. Kun tekee tämmöistä vapaaehtoistyötä erilaisten ihmisten kanssa, erilaisilla taustoilla, niin se avataan omaa maailmaa myös. Siis se, että sä pystyt elämään nuoren tärkeitä hetkiä hänen mukanaan, tukemaan, auttamaan, tsemppaamaan, opettamaan, niin onhan se jotain ihan mieletöntä, että toinen ihminen, joka on sulle aluksi ihan ventovieras, päästää sut niin lähelle omaa elämää ja luottaa siihen, että yhdessä tehdään ja että toi ihminen on tossa mua varten. Ja se vastuuntunne, mikä siinä tulee ja sellainen olo, että sä pystyt auttamaan jotain toista ihmistä, niin se antaa mulle tosi paljon. Se, että ollaan saatu päivitettyä mahtavan näköinen CV tai tentti on mennyt tosi hyvin ja ollaan saatu asioita aikaiseksi ja ollaan päästy niihin sovittuihin tavoitteisiin ja muita, niin on ne sitten tämmöisiä pienempiä to-do-listalta tehtyjä asioita tai sitten se, että hei, että hän on nyt nuori ja saanut töitä tai muita, niin tämän tyyppisiä asioita, niin nämä on mahtavia. Mun mielestä omakotitoimintaan sopii kaikenlaiset ihmiset. Meidän jokainen nuori on kuitenkin erilainen, niilläkin on erilaiset taustat, niillä on erilaiset haasteet myöskin, niin haastaisinkin ehkä ihmisiä miettimään vaikka omalta osaltaan sitä, että onko joskus itse saanut vaikka apua jossain tilanteessa. Jos on, niin no silloin vaikka muistella, mitä Pave Majanenkin aikoinaan lauloi. Että jos apua saa, niin sitä joskus ehkä voi antaa myöskin. Kun se nuori ottaa niitä pieniä askeleita eteenpäin ja tulee niitä onnistumisia. Ja sitten taas toisaalta myöskin se, että pystytään jakamaan ne huolet ja kysymykset ja pystyy olemaan tavallaan niin kuin siinä rinnalla läsnä, niin se on ehdottomasti palkitsevin. Siinä tulee sellainen olo itsellekin, että me tehtiin tämä ja mä olin tässä mukana ja se on oma onnistuminen kanssa ja se ilo ja onni on oikeasti aitoa myös itseltä, että se onnistuminen on tosi yhteinen ja ihana kokemus.